Oh yeah! Here they come, boys. Tervetuloa mukaan. Joo, huomenta. Nyt lähdetään kalaan tänä kesäaamuna täällä Vancouverissa veljeni Markuksen ja Jyrkin kanssa ja Jyrki veneellä pyydystämään kuningaslohia Tyynenmerestä. Kuningaslohi on suurin lohi, mitä saa, niin sekä pink salmon, pienin lohi kaikista lohista. Kello on noin 5 aamulla ja vielä on pimeätä täällä länsirannikolla. Käytämme downriggeria, flashereita, hutcheja ja kaikkia semmoista, niin selvitetään sitten siellä, mitä vehkeitä me käytämme. Tässä tulee olemaan jännä päivä, minusta tuntuu, että kalaakin tulee. Hei pojat, mennään aamiaiselle. Tervetuloa kaikkiaan. Talking about 4 to 6 pound winds right now out there. It's coming from shore. Yeah, nice up there. Tänään Jussi ja hänen veljensä uistelevat kuningaslohta merellä, aivan Vancouverin kansainvälisen lentokentän lähellä. He matkaavat 25 minuutin venematkan Fraserjoella ennen kuin pääsevät merelle. Tänä aamuna matka taittuu Peilityynellä joella täydellä vauhdilla. Jyrki panee 10 paunan pallo tohon downriggeriin. No, 15. 15 paunan. Tuohon pannaan sitten Silli siihen. silli siihen. Joo. Otetaan näitä, sulla on näitäkin. Joka tilanteessa eri värisiä, riippuu auringonpaistosta. Ne on 12 tuuman flashereita. Miten syvällä laitetaan? 25 metriä. Suurin piirtein. Aika vihreä väristä. On. Katsotaan, että se toimii hyvin. Pyörii. Let's get better than that. I'll go this way, then turn. How we are. All systems go. Where are you going, Mark? 165 feet. Should I do the same or deeper? Go about 80, 58, 7. Valikoima. Tää hohtaa sitten pimeässä hyvin. Tää on semmonen. Okay. Reunat ihan kato tommoista. Ne on eri värisiä. Ja... Joo. Eri tilanteeseen. Meillä on muutama mukana. Okei. Pannaan syötti tuohon. 2 koukkua. 3 haarainen niin sitten tämmönen mikä nyt roikkuu perässä vaan tyhjänä. Väkä pitää olla pois. Väkä pois. Silli. Miten se on niin vihreä? Väriä. Se vedet on aina laittu siihen, niin se hohtaa tuolta syvällä. Se yksi koukku laittaa näin aika perälle ja läpi. Miksi? Et se vääntää sitä? Sitten kun kiristät tätä, niin se vääntyy hiukan, niin sitten se niinku pyörii siellä. Näin. Pyörii. Ja toinen vaan roikkuu perässä. Ahaa.
Sä laitat siis toisen valan sit samaan. Yritän laittaa. Samalle downrigger lineille. Siinä on omat ongelmat, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Joskus ne menee sekaisin. Get closer. Nyt kaikki 4 siimaa ovat vedessä, ja nyt vain odotellaan, kenen syötin kala nappaa ensiksi. Meri on rauhallinen ja sää tyyni, mutta kalastajien mielen täyttää odotus. We're in the range now. In the zone. Chasing fish around the street. I just look at who's fishing around. That's all that matters. Fish on! Kala! Good one. Mitä sä luulet? Spring. Kuningaslohi. Well, pink, I'll tell you that right now. Toi on iso kala. I think it's seal my got it. Yeah. I'll get it on you. Could be. That is bigger. Isompi kala, tai sit hylje on monta suuta. Haavimies on valmiina. On. Mitä tehdään? Only way to get this back is... Turn around? Yeah. There's still back, way back to stop my fish. Sticky. Just follow the line in. Nyt yrittää mennä kalan perään ja hylkeen perään. Voi olla, että saadaan puolet. Saadaan edes puolet kalasta. Joo, kato Juha, silloin suus. Tää hylkeen kalastaminen on jännää. I took my equipment back. Niin. Mä napautan tästä päähän. You got a gap, don't you? Yeah. Beanie. Right in front of your house. Turn it a little bit left. There he is. Going out there? Yeah. Slow this down. Slow it down to nothing now. You're gonna kill the water a little bit. Get it. To the left. A little more water speed now. That's great to that. Something just released. I think I lost my gear.
Voi että se repi kaikki. I think so. Nyt Jyrkillä on ehkä toi ykkösenselkä. On jotakin. Pomputtaa hei. Se pomputtaa. Kyllä siellä kala on, mutta ei se iso ollut kun. Ei tommosella tee mitään. Ei. Kato, mikä mahtava kala. Ota nyt varoissa, Jyrki. Se on pieni kuningaslohi. Se on kuningaslohi. Ei se niin kauhean No näytä nyt. suuri jo. Näytä sitä. Tämmönen kaunis. Se on liian pieni ottaa. Kato, siinä on haava tullut. Kato, näytä se haava. Siitä on syötymä. Joo. Se on lasketaan takaisin. Sinne se meni kasvamaan. On jälleen Markuksen vuoro. It's a little bit smaller fish. Hänen vavoissaan on tänään vipinää. Tulee se pink. Could be a pink. Cover that, folks. Katsotaan nyt. Minor size spring. Alamitta. Se on kuningaslohi, mutta vähän liian pieni. On aika paljon. Alimittaiset, alle 30 senttiä pitkät kuningaslohet pitää päästää takaisin veteen vahingoittumattomina. Niiden on saatava kasvaa 4–5 vuoteen ennen kuin ne ovat kypsiä kutemaan ennen kuolemaansa. Laitetaan sitten vähän. Tommonen. Täytyy aina tarkistaa sen jälkeen. Siis se pitää pyöriä määrättyn... 1 tai 2 kertaa sekunnissa suurin piirtein. Valasveneet vievät asiakkaitaan katsomaan miekkavalaita, ryhävalaita ja harmaavalaita sekä monia muita valaita. Tulkaa. Pikkukala täällä, pikkukala. Juha tykkää noista vaaleanpunaisista pinkkeistä. Ja sisään. Ja joku sikki tänne. Mikä siellä on? I don't know, but
fish. It's a salmon. Try and look excited, Mark. Oh, it's not a 20 pounder. Se on pieni kala vaan. Onko se pink? Okei. Nyt tulee. Hyvä, Jyrki. Sakai. See now. No, it's pink. It's pink. Okay. Tää on ihan syötävä. Okay. Me saadaan eväisiä vähän ruokaa. Juhan lempikala muuten. Joo, näitähän Jussikin. Täällä on alepunaista. Tarvitaan se naputtaja. Tää on siinä. Joo. Kerran viekö sitä niin iloisella päällä. Joo. No varo, ettei sun voi haavista läpi. The haters will always hate. Okay. Hyvin tehty. Näytä nyt sitä komeeta kalaa. Pink salmon. Kyttyräselkä. Mutta ei oo kyttyrää vielä tässä vaiheessa. Ei. Se on se aika nuori. Kätevä leikkaustyö, joka on tehty. Kyllä on lakeille vähän jotain ottamista. On tärkeää, että näitä siivotaan heti. On kätevät systeemit. Meillä on ensimmäinen. Yksi pinkki on veneessä. Ei tää on vielä tehty tää homma. Kun iltapäivän aurinko alkaa lämmittää, muitakin kalastajia ilmaantuu paikalle. Nyt mä syön mun sandwichia. Tässä ei yhtään hiekkaa, vaikka se on sandwich. Markus toivoo vielä saavansa yhden ison kuningaslohen, vaikka on aina mukava katsella myös muiden kalastajien hyvänkupoisia lohisaaliita. Juuri kun kalastusporukka katselee toisen veneen touhuja, Markus huomaa vapansa taipunut. Nyt on taas. Taitaa olla iso. Spring. Iso springi. Show Far that. down. Does it feel? No. Yeah, not yet. No, this is out there. Wait. Okei, nyt on iso kala. Turn the boat that way. Turn the boat that way. Put it on the motor. It does nothing. Any forward motion. Instead of zero, yeah. Okay, right. Valmiina. Here comes. Okei, nyt on jännät paikat. Ja get Move up, back a Mark. bit. Move back. Sorry, almost done. Got the head first. Yeah.
pounds, man. Se on hyvän kokoinen. Oh yeah. Hei. Kerta kaikki. High five, baby. Yes. Yes. Kyllä. Second one in the bag. Sure. We're waiting all day for this one. Ah, upea. Tätä me ollaan oteltu. Hienoa. 20 paunaa. Oho. Kuningaslohella on musta suunpielikossa ja paljon pilkkuja hännessä. Siitä se näkee, että se kuningaslohi. Sen koko myös. Tää on 10 kiloa. The big red. Kun täällä on valkoliha ja punaliha kuningaslohi. Full of eggs, baby. Menee kaviaaria. Voi. Just ja jos mä... Ei voi mitään kuule. Tulee kallaa. There's another good one. Taas on iso vai? Yeah. Come in a little more docile. What side do you want me on? See if you get one first from the front. Oh yeah, that's it, baby. We got her. Good. Kyllä on Kuningaslohi taas tuli. Kyllä on kuninkaallista sentään. Oh! Siihen älä nyt lähet siitä. Tolle. Vaikeinen jo siinä. That's the way we do it here. Ota käsiä, Markus. 9. 11. Oh! 11 paunaa. Just vajaa 11. 5 kiloa. 5 kiloa se on. Näitä otettais koko päivän. Kyllä, kai kelpaa. Kyllä. Täällä on ihania kananmunia. Ei kananmunia, kun kalanmunia. Juha ei kestä ajatusta, että kaviaaria menee hukkaan. Hyvää kaviaaria. Minä en tunne tätä kaveria. Mikä lohti? Sitä näin päin. Alkaa olla kuule iso kasa lihaa kuule. Mitäs nyt tapahtuu? Nyt kun saa kuningaslohen, se täytyy merkkaa tähän kalan lupaan. Se on erikoinen kala. Sitten aina kun saa ja päivämäärä ja millä alueella se on saatu. Se on syyskuu 7. päivä. Mulla on 7, alue 29. 30 vuodessa
Nyt 12 on saatu tänä vuonna, mutta 2 päivässä. Nyt, mulla on nyt kalastuslohi tästä päivästä. Eli kuningaslohi. Kuningaslohi, mutta muita lohia saa ottaa vielä 2 lisää sitten, niin kuin 4 kaiken kaikkiaan. 12 lohta mahdollisesti veneeseen. Tänä päivänä. Jos sopii oikeat lajit. Mutta kuningaslohia saattaa 2 miehiä vaan päivässä. Joo. Ei mitään alle 62 senttiä. Tuuli on hieman voimistunut ja tuntuu olevan hyvä aika lähteä kotiin. Fraserjoen suu on tunnettu aallokostaan. Joen voimakas vuorovesi sekä 6 solmun virtaus voi tuottaa odottamatonta ristiaallokkoa. No niin Markus, tässä on nyt nämä kalat, nämä lohet, mitä me saatiin tänään. Niin mikä ero näissä on, kun täällä on kuulemma 5 eri lohilajia täällä Tyynenmeressä. Niin mikä tässä on nyt meidän edessä, niin kerro meille. Se ensimmäiseksi sitä kuningaslohi on se suurin laji. Okay. Ja tää sattumalta saatiin tämmönen pink salmon, mikä se on, vaaleapunaisen. Joo, kyttyrä selkä. Joo, niin se on kaikkein pienin lohilajista. Että nyt saadaan nähdä se ero heti. Tää on niinku ihan normaali koko, semmonen 1,5 kiloa, 2 kiloa korkeintaan tämmönen. Ja tää on semmonen normaali koko, noin niinku 7-25 kiloa normaali koko. Siis nämä molemmat on? Joo, ne on täyskokoisia, mutta riippuu missä ne on tullut. Hirveän pienet suomukset on tässä kalassa, hirveän pienet. Joo. Erittäin pienet. Ja sit siinä on aika vaalea liha sisältä. Joo. Joo. Ja tässä on isot suomukset pilkkujen selässä, paljon pilkkujen hännässä ja hopeeta. Niin. Ja paljon niinku, kans tummempi punainen, niin kuin tämäkin näkyy, paljon tummempi punainen sisältä. Niin. Tämä oli maukkaampi kala, niin kuin paistikala tai grillauskala. Okay. Tämä on parempi niin kuin purkkikala, semmoinen savustuskala. Joo. Tässä ei ole hampaita. Tässä ei ole hampaita ollenkaan. Se on ihan pienet, semmoiset ihan nyppykalat. Tässä on tervät piikkihampaat ja musta suu. Suupia, joo. Ihan musta suu. Okei. Joo. Mutta kooltaan paljon isompi. Nämä kasvaa, suurin taitaa olla joku 50 kiloa, maailman ennätys. No, joo. On jo iso. Joo, että ne kasvaa joskus, ne on varmasti joskus 7 vuotta vanhoja nämä, 4 vuotta, 5 vuotta normaali. Nämä ovat 3-4 vuotta vanhoja nämä, kun ne takaisin kutemaan. Nämä syö silliä enemmän kuin mitään muuta ja nämä syö semmoista pienempää. Siinä on vähän eroja. Hyvä. Oho, onpas punaista. Se on hyvän näköistä kalaa. Ei paha ensinkään. Hei. Näitä otettaisiin koko päivän. Tervetuloa seuraavalla kerralla Jussin kalajuttuja seuraamaan. Tiukat siimat